päivää vaan. Kävin tuossa vähän lenkkeilemässä tässä Jyväskylässä. En tykkäisi asua täällä. Hirveän meteli. Koko ajan autoja pörrää. Olen tässä vähän kuskiominaisuudessa, niin joutuu vähän oottelemaan. Ja... Niin. Joo. Kyllä pörrää autot koko ajan. Kyllä täällä voi käydä hetken aikaa, mutta äkkiä pois. Mulla oli retki eväätkin mukana. Termospullollinen teetä. En mä juonut kuin kupin tuossa, mutta meinas mennä autohuuruun. Siksi tässä nyt ikkuna vähän auki. Nyt vähän hiljeni tuo meteli. Mutta joo. Eipä tässä kummempia. Kyllähän sitä täällä on hyvät pyörätiet kävellä, mutta autotien vieressä. Kyllä kai joka kaupungista löytyy tietysti niitä hiljaisempiakin paikkoja, mutta ei nyt ainakaan tässä keskussairaalan vieressä ollut sitten sellaisia hiljaisempia teitä. En voinut käydä hirveän pitkällä lenkillä, kun samat kengät kuin eilen, ja eilenkin jo vähän hankas pikkuvarvasta, Mut kävin mä ainakin 40 minuutin lenkin tuossa. Sitten evästystauko. Sitten taas odotellaan. Täytyy kohta mennä tonne sisälle odottelemaan. Mutta semmosta nyt niin kuin tänä päivänä sitten. Ja mulle tuli ilmoitus, että mä saisin tehdä 10 minuutin videoita, mutta minä en nyt muista enää, mistä piti päivittää tämä asetuksista ja sovelluksista. En ainakaan keksinyt. En mä muista. Kyllä mä silloin kerran päivitin, kun tuli nämä 3 minuutin videot, mutta nyt enää muista. Mutta eipä tässä nyt olisi ollut asiakkaan 10 minuutin eestä.